Vimucraft mahtava server. Meidän peissi-rakentelu on täällä vähän kesken, kun tyyppi tuli vähän ärsyttää mua ja Liposomia. Flyas tänne ja tappoi mut ja tappoi Lipos. Miten menee Lipo siellä? Ok. Ok. Näet vettä? Hyvä. Näetkö vettä? Ok. Joo. Se on hyvä, kun tää on Tää on hyvä, kun tää on veden yläpuolella. Veden yläpuolella. Joo, tää on ihan hyvä. Täällä on sairaasti tämmösiä ihme kuhmuja, vesikuhmuja. Joo. Hei, mä laitan kuvaukseen tän serverin IP. Voitte tulla pelaa. Tää ei oo mikään niinku kauhean suositusservu, mutta täällä on kyllä aika paljon pelaajia. Ja Lipo sanoi jotain. Moi. Ok. Puhu vähän. Vitsi, alkoi sataa. Puhu jotain, kun tää vähän suhisee, niin se ei oikein mukavaa. Okei. Mun mikki on varmaan mun koneella. Niin onkin. Koska tässä ei oo missään. Razer Krakenista on vedettävä mikki sieltä. Mitä? Razer, täällä on pikkuinen mobejen valtakuntaa. Joo, mä tiedän, että se on. Mun pitää syödä heti OP-appi täältä. Miksi sä haluat loppua? Minä en siedä tällaista käytöstä. Lähde! Hakkasitko sä hei, mä TP-akkettasin jo. Joo, mä... Ui, mitä vitsiä? Mitä joku hakkaa mua täällä? Mitä joku hakkaa täällä beissis mua? Näkymättömänä. Tuu äkkiä nyt! Ui, noni. Mä kuolin. Ei kun en mä kuollut, mä tipuin vaan täältä alas. Nyt on kyllä paha paikka. Mä kuolen tännekin varmaan. Mä sain kamaa. Mene. Ei mä... Hei! Se ei oo täällä meidän beississä enää. Siis mä en nähnyt sitä. TP Lipo. Joo, mun pitää tänne alas, koska... Mä ehkä muuten akkettasin, kun se halusi TP:ttää. Ei hitsi, jos mä akkettasin, kun se halusi TP:ttää. Hei, Lipo, sano nyt jotain taas. Moikka. Mitä? Hippa. Annoin mun kamat, kun tipuin. Kamat, kun tipuin. Ja ollaan tiimi. Mä haluan ottaa ne kamat täältä oikeesti. Eiku, älä sitten kai. Mihin se tippus? Mä en tiedä. Se tippus tänne jonnekin. Niin tippus. Tää mobien valtakunta oikeesti saa nyt luvan riittää. Älä nyt sinne mene kuolemaan. En mä heille. Mä haluun ne kamat. Sillä oli jotain full timanttia. Oliko? No oli. Se tuli sieltä full timanteina. Hei. Lipo TP nyt muuhun, kun mä menen kotiin. Ei sano sille, että mihin tipuin, niin anna sun kamat ja sitten älä annakaan. Joo. Älä sitten. Häh? Älä pistä TPJ. Ui, mä sain sen kaman. Soitko? Joo. Mitä silloin? Ui, mitä sä sait sieltä? Täällä oli... Oi, oikeesti ei voi olla totta. Joo, elikkä Lipos me piti just äsken lopettaa, elikkä me on nyt yksin täällä, mutta me saatiin ihan OP-kamaa, kun me saatiin sen yhden kamat, joka tuli tänne meidän beissiin, niin kuin varmaan äsken näitte. Tuli meidän beissiin ja tappoi mut ja niin saatiin ihan semmoista niinku OP-kamaa siitä. Elikkä tässä olisi vähän tämmöistä armoria, protiiveet saatiin. OP-appleja vähän ja tälleen. Tässä on jotain, mutta joo, saatiin ihan OP-kamaa, mutta meillä ei nyt vielä chestiin, kun ihan uusi basse vielä.
Joo, tää nyt pakeria sen kamoja tässä. Joo, täällä ei näe mitään, mutta vittu, pakkaa katsoa joku reikä. Täällä on. Täällä on. Okei, noin. Siinä on reikä. Joo, sit mä menen hakemaan varmaan, kun tuolla on tuonne paikka, niin mä menen hakea sieltä vähän luustoneen, niin mä saan vähän valoten, tai saadaan vähän luustoneita niin peissi, ettei taas niinku ihan tämmönen pimeä kakka. Niin siellä on. Täällä on tuolla. Tää on ihan tänne mupei. No siitä tulee nyt yksi pikku naula. Tonne. No niin, tää on nyt tämmönen ihan sikkibeis. Okei, mutta video tässä, eli kiitos kun katsoitte ja mä alan tekee tästä varmaan nyt sarjaa ja se olisi nyt mun puolesta sitten niinku moro.